Diginatiivisana tulisi haudata, sillä termi pitää sisällään paljon harhaluuloja ja on jopa vahingollinen nuorille. Puhelimella pystytään hoitamaan kaikki mahdolliset, tabletilla voidaan hoitaa kaikki mahdolliset, mutta sitten taas niin kuin tämmöinen tietokoneen niin sanottu peruskäyttö, niin se on vähän hukassa. Lasten ja nuorten oletetaan osaavan kaiken digiin liittyvän. Mobiililaitteet yksinkertaistuu jatkuvasti, niin nykyinen tietokonekin tuntuu olevan niin kuin tavallaan 6-7-luokkalaisille ihan täyttä hebreaa. Ei nyt ihan täyttä hebreaa, mutta tosi vaikea niin kuin käyttöinen. Mutta käyttöliittymien muuttuessa yhä yksinkertaisimmiksi, niin tietokoneohjelmat voivat tuntua monimutkaisilta. Sitten kun saat ladattua sen vaikka pelin asennustiedoston, miten sinä asennat sen pelin? Mihin se menee, kun sinä lataat sen tiedoston koneen? Mitä sinä teet sillä .exe loppuisella tiedostolla? Niin se osaaminen loppuu kyllä aika äkkiä, sen olen huomannut. Että tämmöinen piirtäminen, kuvien käsittely ja tämmöinen on hyvin niin kuin meidän nuorilla tuolla hallinnassa. Mutta sitten jos mä pyydän, että pitäisi tehdä vaikka tuolla Wordilla vaikka toi CV, niin ihmetellä, että mikä hemmetin Wordi. Että toiset nuoret on kauhean innostuneita, he on hyvin paljon siellä netissä ja etsii osaa myöskin ehkä käyttääkin. Toki se medialukutaito on sitten aina se oma juttunsa. Mutta sitten on se toinen puoli, jota ei voisi kiinnostaa pätkääkään. Mutta se varmasti näkyy oman samanlainen nykynuorissa, kun se näkyy aikuisissa. Että on ne aikuiset, joita ei voisi vähempää kiinnostaa, joka ajattelee, että se on kaiken paha alku ja juuri. Ja toiset ajattelee, että tähän helpottaa mun elämää. Ajatus luontaisesta diginatiiviudesta voi heijastua moniin asioihin. Myös kuntapäättäjien ikä ja näkemykset saattavat vaikuttaa nuorisotoiminnan arviointiin ja ylläpitämiseen, kun heidän kokemuksensa ja näkemyksensä ovat erilaiset kuin nuorten. Mutta tämä on valitettavasti aika usein kuitenkin se, joka päättää tästä toiminnasta, niin sehän varsinkin kunnallisella tasollahan sehän on jo kuntapäättäjä. Ja kuntapäättäjähän on keskimäärin 60 kuoleman väliltä. Se on se niin kuin tavallaan se kohderyhmä. Ja heidän mielikuvahan on ihan täysin toinen. Et mäkin olen täällä käynyt aika paljon kaupunginvaltuustossa puhumassa siitä, että miltä se tämän päivän nuorten elämä näyttää. Et kun just paljon puhutaan siitä, että no hehän osaa kaiken netissä ja kyllähän aina löytyy työ, jos haluaa ja niin edespäin. Että on se tavallaan, ehkä tässä se kuilu näkyy nyt, tässä päättäjätaho, joka päättää, onko tätä toimintaa, kannattaako tätä ylläpitää, versus sitten nämä niin kuin tämän päivän, tämän alle 29-vuotiaat asiakkaat, niin niiden maailmat on niin totaalisen erilaisia. Mutta näkyyhän se meidän niin kuin politiikassa yleensäkin, että jos jollakin ehdotuksena, että jos on köyhä perhe, niin ei kannata ottaa kalleinta champagnea, vaan ota kuohuviiniä. Niin kyllähän silloin ollaan vähän toisessa maailmassa kuin se, mitä maailmaa tavallaan me eletään täällä asiakkaiden kautta. Mutta diginatiiviutta voi miettiä myös näkökulmana, joka korostaa nykyajan nuorten luontevaa digitaalista osaamista. Kittilässä Jouni esittää ajatuksen diginatiivijunnusta, joka auttaisi ikäihmisiä digitaalisten palveluiden käytössä. Kun meillä on mietitty esimerkiksi tämmöistä ikäihmisten digipalvelua, että se olisi niin kuin helpottaisi esimerkiksi ikäihmisten arkea, että nykypäivänä kun pankkiasiat ja muut vastaavat hoidetaan kaikki netin läpi, niin se, että meillä olisi esimerkiksi just joku diginatiivi junnu, joka pystyisi käymään vaan kertoa, että tämä toimii näin. Että meillä esimerkiksi just tämän niin kuin työpajatoiminnan kautta, että meillä on työvalmennusta, joka yksi tämmöinen voisi olla aivan hyvin tämmöinen digineuvoja niin kuin tulevaisuuden ammateista. Suomalaisten digitaidot ovat yleisesti hyvät, mutta nuorista 6% sanoo, ettei heillä ole digiperustaitoja, joten nuoret tarvitsevat nuorisotyön tukea myös digitaidoissa. Siihen kuuluu luova oppiminen, kriittinen ajattelu ja kontekstin ymmärtäminen ja luoviminen monimutkaisessa digimaailmassa.